Seinäjoki. Raskas. On. Ai niin, no kiva, ainakin 20 siis tulee. No. Mie kato vaan, kun ensimmäinen tulee, niin kuka sai. Ihope. Mitäs tää, onks täältä mahdollista tulla herra siunatko muita kuin muikkuloja? No, kiiskiä herra siunat. Muun muassa on ollut puolitoista mie. Taimen sekä on siikaa. Ai ai, suola siikaa herra siunat. Mummo sanoo aina pohjaa, älkää panko välivettee, pankaa välivettee. Sit hän aina sanoo, sit jos tuli, miehän sanoo, että pankaa siihen ja siihen. Se on... No, no niin, nyt soi tuokin vielä, kun luonnon hiljaisuus. Anna tänne mie vastaan. Ei tarvitse. Amerikkalaiset tietenkin. Joo. Munkin huvittaa. Yksi uusi numero. Jep, se näyttää. Raijahan se yrittää. Niin arvasin, kato amerikkalaiset. Mm. Soittaa just verkolla. Ja muikkuja näkyy pirusta. Se yrittää miukin kännykkä. Aapiko ei koske kännyköihin. Se ei vastaa tietokoneen. Se ei vastaa, se ei ota kännykkä eikä tietokoneen. Hyvää huomiota. No joks siellä on nyt herätty? Juu, muikku verkoilla justi. Juu. Jää. Yeah. Onks Juliokin jo nyt aamukohdalla? Joo joo, ja sitähän mennään takas nukkumaan. Eikö menny enää? Mut nyt tuu, otatte sit sen aamupaskan ja sitten lähette. Joo, justiinsa. Tai tuutteko te nyt niin aikaiseen tänne ette? Tästä se alkoi ja tuo aika iso tuo muikku. Olis nyt viistolla. Kuule, niinhän Raamattukin sanoo, että kuinka monta kalaa niitä oli. Mitä? Kato toi, onko tuo... Niitä oli kaksi, no, kaksi kalaa ja viisi. Niin vissiin. Se on tarkoitettu nyt. Kaksi kalaa viisi. Joo. Ja sitten kiiskileitä. Ei nyt auta, vaikka yksi Pietari on veneessä, mutta ei tuu mitään. Sehän oli nyt tässä raamattu kaksi kalaa viisi leipää. No niin, sit se alkaa. Sä voi ihan sanoa, että kiiltää. Tuolla alla niitä on sitten paljon tuolla, verkkojen alla kaikki. Niin on. Veneen alla. Veneen alla on vielä enemmän. Aina. Ihan oikein. Ai ai. Käen liike näyttää tonne päin. Ei mene tonne päin, niin ne menee, kato, niin koirat menee. Pekka heilotti vähän kättä tosta, niin jahu lähti heti.